Moikka kaikille, ja nyt tehdään vähän tuosta, eilen tosiaan pelattiin Jokerit pelasi Spartat Moskovaa vastaan, ja huikea peli, 7-1 voitto, ja nyt kun me ei voida KHL tosiaan tehdä mitään videoita tehdä sillä paikan päällä, niin nyt tehdään tämmönen lyhyt analyysi eilisestä ottelusta. Tämä nyt tulee myös ääni tallenteena myös sitten löytyy tältä meidän uudelta tililtä, mikä mä laitan tuohon videon kuvauksiin alle myöskin. Spartak jäi tylysti jalkoihin, pelasimme vahvan ottelun. Jokerit kuritti Spartak Moskovaa lukemin 7-1 tiistai-illan Hartwall-areenassa. Voitto oli helsinkiläisille kolmas peräkkäinen ja tuli vakuuttavalla esityksellä. Oli todella niin kuin hyviä esityksiä, jopa alivoimallakin, niin kuin nähtiin tuossa, että huikeat lukemat, että onko tämä nyt tarpeeksi, vähän isontaa kuitenkin tuosta joo. Jokerit oli kotikakolossaan isäntä heti alusta lähtien. Jokaisella kentällä peli pyöri mukavasti ja vauhdikkaasti, eikä Spartakilla juuri ollut lääkkeitä hidastamaan punakeltaisten menoa. Myös tehokkuus oli hyvällä tasolla tiistai-iltana. Avausmaali nähtiin ensimmäisen erän puolivälissä, kun velimatti Savinainen napautti irtokiekon sisään vain reilu minuuttia. Myöhemmin asialla oli Ehli Tolvanen suurin piirtein samoilla askelmerkeillä kuin Savinainen hetki aiemmin. Kummallekin maali oli kauden toinen. Eli Ehli Tolvanen on palannut Jokereihin. Ja sitten tämä Peter Rekinkin myös on paluun tehnyt myös näitä parhaat tai hyvät pelaajat on saatu takaisin kokoonpanoon myöskin, että tosin Rekin joutui olemaan vähän karanteenissa ennen kuin sitten pääsi pelaamaan, että on ymmärrettävää tulla sitten Jenkeistä tulla sitten, että vaikean koronatilanteen vuoksi, ja katsotaan kuinka pitkään pelejä pystytään sitten pelaamaan, että toisessa erässä Mikko Lehtonen sivalsi 6 minuutin kohdalla kauden 5. maalin ja 10 tehopisten viemällä helsinkiläiset jo 3-0 johtoon. Alivoimalla Brian O'Lean upotti 4-0 maali, eikä Spartat saanut mitään pumpattua ilmaan renkaisiin. Kolmannessa erässä Spartat kavensi, mutta Jokereiden 5-1 maali hyydytti lopullisesti vieraiden kirin. Jonathan puhasi laukoi sankan maskin takaa ensimmäisen osuman helsinkiläisseurassa. Ja peli oli sitä myöten selvä. Savinian ja Lehtonen nautiskelivat illan toisilla osumillaan. Loppulukemin 7-1. Vieraskiertueelle jälkeen ensimmäinen kotipeli on usein vaikea, mutta aloitimme hyvin ja pelasimme erittäin vahvan ottelun. Olen ylpeä, että teimme 7 maalia, mutta ehkä numerot olisivat vähän turhan suuret, kun miettii joukkueiden välistä eroa. Kaukalossa sanoi päävalmentaja Lauri Marjamäki. Niin varmasti ne on vähän aika isot numerot, että tiedä oliko siinä vähän sitten Spartat vähän niin kuin, en tiedä osaa sanoa. Vähän tuntui heidän pelillinen pelaamisensa olevan jossain ihan muualla, että onko siinä korona vähän vaikuttanut tuohonkin tilanteeseen, että varmasti, olisiko se vähän vaikuttanut sitten jotenkin, mutta en osaa sanoa. Olimme joukkueen tehokkaita ja saimme yli sekä alivoimapelimme parannusta. Janis teki erittäin hyvää työtä maalilla. Hän jatkoi Kalnins torjui tiistaina 22 kertaa. Lehtonen merkkautti tiistain tehot 2+2
yhteensä 4 ja on tehnyt 8. pelissä huikeat 6 kertaa 6, 12 yhteensä pistettä. O'Neille iski Spartakia vastaan tehot 1+2, yhteensä 3 pistettä ja nyt on kokonaissaldo 2+8 on 10. Marjamäki hehkutti Amerikalla syökkäin tekemistä ottelun jälkeen. Hyvä joukkue tarvii johtajia, kuten Brian Olin. Hän valmisti pelaamaan joka päivä ja näytti joukkueen jälleen hyvä esimerkkiä. Päävalmentaja suitsutti Jokerit jatkavan kotipelien perjantaina, jolloin vieraan saapui Dimanon Riika. Huikea pelihän tämä tietysti oli, mutta tietysti me nyt sieltä saada niitä kosteita ja sitten vähän yritetään tämmöistä analyysiäkin tossa, että tiedässäkään tähän perjantaina tuleeko sitten olemaan kuinka aktiivista pelaamista sitten Jokereilta, että onko se sitten yleensä jos tulee iso vire, niin saattaa olla, että se katkee jossain vaiheessa vireet oltu vähän liian kovaa lähdetty, että se saattaa romahtaa se vauhti hyvin nopeasti silloin, että hyvinkin niin, että täytyy toivoa, että joukkue nyt ei ole ihan turhan takia sitten käyttänyt liian paljon jotain, että kaikki menisi niin kuin hyvin menisi, mutta urheilussahan kaikki on mahdollista, että voi mitä vaan voi. Ja tuo koronatilanne, että uusia rajoituksia voi tulla ja uusi maa voi mennä kiinni ja monia muitakin, että iskeä matkalla, mutta katsotaan nytten. Taitakaa kommenttia tosiaan ottelusta ja yritetään nyt tätä kautta jatkaa tätä toimintaamme, että jos me nyt voitaisiin tällä tätä kautta tehdä, että moi.